Toi on tosta kopista kun lähtee, niin 220 ja tosta 400. Ja Aavajohtajat on 14. Eli se on niin yliklienä. Niin, 400. Niin varmaan. Metsäkkästi. Jännä juttu. Se jää ihan. Se jää koulutuksessa. Tuo tulee hyvin tuo eka. No ei saa vielä. Aika hyvin tulee. Ja koirat maalissa 2, 3, 4. Yrittää kaikkien sastua. Sinne oli kyllä aivan ylivoimainen. Ja juoksuun hyväksytty. Saavat jälkeen. En mä usko. Kato Sorokaudessa. Niin. Mennään varmuudeksi. Kyllä sen siirrät. Islahaa sen kanssa. Niin. Kyllä tulee muita. Toikin Oulussa, niin Islannin Saaka yritti tulla siihen kanssa, niin se aika pelästyi, kun Islannin tai murahti sille, niin se hyppäsi sen tuohon laitteen. Siinä oli vielä 2 tuollaista rautaa, niin onneksi ei jää väliin. Ai jaa. Voi saada. Siinä se meni jalat poikki kuule. Joo. Keholta joo ja. Se on ihan käy No hae makkara. Joku vitonen vielä valmiina. Joo, mäkin taidan hakea.